Toivon niin, että sä et kuole. Jos sä kuolet, mä jään ikäväimään sua. Mä aina sulle jonkun pehmusteen siihen. Sulla on varmaan parempi olla sitten. Tää saa nyt kelvata. Tuo on maailman kauhean päivä. Jos mä käyn samalla ostaa sen päiväkirjan. Joo. Täytyy ottaa laukku mukaan. Mä en voi varmaan oikeesti ymmärrä, miten vakavassa tilanteessa Roki on. Mun pitää kiirehtiä. Tää ei mahu mun skootteriin. Mun on otettava riski. Jos mä laitan tän tänne. Täällä on ainakin tämmönen pieni tila. Ehkä se siellä voisi olla. Noin, nyt mun täytyy ajaa tosi varovasti. Ja mä jätän ton vaikka tonne. Ja mä laitan mun laukun tohon, että ei varmasti tipahda. Roki, lupaa mulle, että sä et kuole. Nyt täytyy lähteä.